Joo, tärkeä voitto. Toisen viimeinen ottelu ennen se viimeisenä ja tiesimme, että täällä on erittäin vaikea ottelu. Pekko varmasti antanut kaikki miten pystyi. Oli erittäin vaikea ottelu. Me ei joutunut tehdä kovasti töitä. Onneksi pelaajat tiesi ja keskityminen täysin sitä ottelua. Siksi tämä olisi tärkeä ottelu meillä. Jos me haluamme nousta, me tiesimme, että pitää voittaa tämä 2 peliä. Tämä oli ensimmäinen ja taistelu voitu. Pitkästä aikaa puolustus piti 0 peliä. Hyvä lähde viimeinen ottelu nyt. Tehdä töitä nyt. Tämä on 4 päivää nyt tästä eteenpäin ja sitten perjantaina sellaisen viimeinen ottelu ja tiedä tästä joukkueen potentiaalia. Mä olisin halunnut olla nyt niiden paikassa siksi. Ja oululaisia varmastikin tämä on hieno juttu, että näin kävi lohkossa, että monet joukkueet 63 pistettä ei vielä suoritanut voittoja. Todella hienot jalkapallo-oululaiset, varmasti siellä porukka tulee ja toivotaan hyvä ottelu. Ja me tehdään parasta ja annetaan kaikki.